Olivia, onko sä Päikyn pihassa? Tää on sun tuleva Päikky. Joo. Ui, että sun äiti on ihana. Hihihihi. Joo. Tänne Olivia tulee pian kuule hoitoon. Olivia näyttää. 9. päivä. Elokuun 9. päivä. Nyt on just kesäkuun loppu. Olivia menee keinuja kohti. On lempi juttu ne keinukkarot, kun ei tykkää. Kato, varmaan tuo asfaltti tuntuu vähän, voi kun tää suostuisi vähän käveleen tää likka, mutta se ei suostu. Ei varmaan kovin kivaa nyt mennä asfaltilla. Voi rakas. Eikä. Tää on semmonen päätösjuttu, ettei suostu kävelemään. Täytyy kontata joka paikkaa. Voi ei, eikä ne housut varmaan kohta kuulu puhki. Kun... Ei haittaa, ne on semmoset. Joo. Saa kulua. Keinu lähestyy. Jännittekö se tämän matkan? Pitkä matka pääsee keinulle. Ei ole kertaan kun kattonut taakse. Ei olekaan joo. Hän on oman tiensä kulkija. Me tultiin tänne vähän reenaan mopolla ja tommosella kärryllä, mutta ei suostuttu niilläkään menee. En tiedä, kai se ennen 18-vuotispäivää kävelet. Sen jälkeen ruvetaan konttaan taas. Siis se jatkaa vaan. Mene vaan. Älä viitsi. Mikä ilme? Keinu. Näin pitkän matkan tästä tonne. Sinnikäs likka. No luulis nyt vähän vois... Turhan ostettiin kengäkki, kun ei kävele. Okei. No niin, ja keinuun sit. Laita keinuun vaan. Wow! No nyt on kiva. Söötti tyyppi. Moi!